Haluaisin ehkä selvittää, kuinka moni oppilas on saanut erittäin hyviä tai erittäin huonoja arvosanoja. Ja Excel tekee tämänkin. Eli aloitan yhtä kuin merkillä ja haluan laskea. Lasken siis lukumäärät. Ja tästä valitsen laske jos. Jos valitsen laske, niin saisin luvun, kuinka monta arvosanaa tässä tällä alueella on. Mutta jos valitsen laske jos, voin antaa ehdon. Ja napsautan taas tätä kuvaketta. Valitsen tästä alueen. Ja ehtona tässä olisi pienempi kuin 6,5. Ja vastaukseksi saan tässä 11. Eli tämä koe oli ehkä turhan vaikea. Jos haluaisin tietää, kuinka monta oppilasta ovat saaneet huonoja arvosanoja näissä kaikissa kolmessa kokeissa, voin tehdä sen samalla tavalla. Eli yhtä kuin ja laske jos joukko. Ja valitsen ensimmäisen alueen ja ehtona tässä oli pienempi kuin, tai otetaan pienempi kuin 7. Seuraava ehtoalue. Sama ehto pätee sielläkin. Ja kolmas. Ja tästä saamme tuloksen, että näiden kolmen kokeiden aikana kaksi oppilasta saivat huonomman arvosanan kuin 7.